No niin, Jumalan armoa ja rauhaa teille kaikille, rakkaat ystävät, ja aletaan etsimään ja löytämään paikkoja täältä salin puolelta pikkuhiljaa. Vielä on vähän liikennettä menossa, mutta päästään aloittelemaan. Joo, olette jokainen sydämellisesti tervetulleita jälleen Hyvinkään helluntaiseurakunnan sunnuntai Jumalan palvelukseen. Ja tänään meillä on myös vieraita seurakunnassa, eli meillä on vieraana Matti Kuosmanen, joka edustaa täällä Aikamediaa, niin toivotetaan Matti oikein lämpimästi tervetulleeksi. Häntä itse asiassa nyt ei taida olla salissa, niin meni vähän taputukset harakoille, mutta nyt Matti saapui, hän kuuli varmasti, eli olet tervetullut Hyvinkäälle. Joo, aloitetaan tämä meidän tilaisuus yhteisellä rukouksella ja pyydetään Pyhän Hengen siunausta meidän hetkelle tässä. Herra Jeesus, kiitetään siitä, että saadaan sinun nimessä kokoontua tänään yhteen ja kiitetään siitä, että sun nimi ja pelastus sun nimessä on ihan yhtä ajankohtainen ja väkevä asia kuin se on ollut jo yli 2000 vuotta, ja pyydetään sun siunausta tälle tilaisuudelle ja niin kuin tämän päivän teema on, että pyydetään, että me saataisiin rakastua Raamattuun ja että sä voit avata sun sanaa meille enemmän, ja pyydetään, että siunaat Mattia tänään, jolla on meille sanomaa, ja pyydetään, että tämä Matin jakama sana saa myöskin avata meille sun sanaa enemmän, ja O Herra meidän keskellä sun Pyhän Hengen kautta. Jeesus sinun nimessä. Aamen. Otetaan muutamat tiedotukset sitten hetken päästä, mutta nyt saadaan laulaa kiitosta Herralle parin yhteislaulun verran. Olkoon lohdutuksestasi, annat
Ennen kuin kutsutaan meidän vierasta lavalle, niin ehkä muutama nosto on syytä ottaa tulevista tapahtumista ja tiedotuksellisista asioista. Eli tämä Jumalan palvelus tänään ei suinkaan ole ainoa tämän päivän tilaisuus, vaan kello 17 täällä seurakunnalla vietetään yhteiskristillistä tilaisuutta, jossa on musiikissa Nevo Diives ja sitten on meidän seurakunnan oman pastorin, eli Jani Rossin lisäksi on edustus myöskin luterilaisesta kirkosta ja vapaa seurakunnasta. Eli kello 17 kannattaa tulla paikalle. Ja tänään itse asiassa, jos ette tienneet, niin on 18-25.1. vietetään tällaista kristittyjen ykseyden rukousviikkoa, eli se on tämmöinen yhteiskristillinen teemaviikko. Mun laskutaito tuosta kalenterista sanoo, että se ei ole kyllä ihan maanantaista sunnuntaihin noi päivämäärät, mutta joka tapauksessa tällaista viikkoa vietämme ja siihen vahvasti liittyen itse asiassa tänään ensimmäistä kertaa Suomessa vietetään osana tätä kristittyjen ykseyden rukousviikkoa, vietetään tällaista Rakastu Raamattuun -päivää juurikin tänään. Eli siinä mielessä on varsin osuvaa, että Matti on meillä on tänään vieraana ja raamatusta puhutaan. Sitten mennään kalenterissa vähän eteenpäin, niin ensi viikonloppuna myös tapahtuu, eli ensinnäkin lauantaina 27.1. Tämä on sellainen, mikä tuossa painetussa seurakuntatiedotteessa ei lue, eli siksi kannattaa kirjata muistiin ja painaa mieleen, eli lauantaina kello 18 täällä on tilaisuus, jossa puhujana Seppo Lindgren ja Seppo myöskin seuraavana aamuna, eli ensi sunnuntain Jumalan palveluksessa Seppo myöskin puhumassa. Olikos meillä muuta tiedotettavaa? Ehkä pyhäkoulusta tänään on siis pyhäkoulut, mutta tällä kertaa niin, että me ollaan saatu toi pienten pyhäkoulu miehitetty, eli siellä 3-6-vuotiaiden pyhäkoulu järjestetään ja myöskin isommat lapset on sinne tervetulleita mukaan, mutta tosiaan opetus ja toiminta on suunnattu sitten näille pienemmille. Näin. Nyt tässä vaiheessa voisin sanoa, että on ilo kutsua Matti Kuosmanen tänne lavalle ja Matilla meille sitten
esiteltävää ja kerrottavaa, niin ole Matti hyvä. On niin kalteva taso, ettei nämä pysy. Rauha teille. Develeska Freidiva. Se oli suomen romanikieltä ja tarkoittaa Jumalan rauhaa. On ilo olla täällä teidän kanssanne Herran huoneessa, Jumalan kansan kanssa. Seurakunta on aina se toinen koti, se tärkeä koti. Olemme usealla paikkakunnalla asuneet ja ihan ensimmäisiä asioita on ollut aina selvittää, että missä se hengellinen koti on, että mihin pääsee sitten taas rakentumaan ja missä voi myöskin palvella. Ja näinhän se olla pitää. Minä olen syntyisin Pohjois-Pohjanmaalta, Haapavedeltä, ja minun lapsuuden kotiini, syntymäkotiini oli sellainen majapaikka, mihin kaikki kulkijat ja romanit olivat tervetulleita. Että ihan lapsesta lähtien, vauvasta lähtien, minä olen niin kuin elänyt tällaisten kanssa, romanien kanssa, ja siksi on sellainen lämmin suhde romaneihin ja rakkaus. Se oli joku Valtti Grönfors, joka sillä seudulla sitten kulki perheensä kanssa. Ja hevoset sai heiniä, ja isoisä kysyi siellä ruokapöydästä, no onko vieraat saaneet syödä? Jos ei, niin tulkaahan tähän syömään, ja sitten yösija löytyi. Ja siitä sai oikein hyvät sitten lähtökohdat elämälle. Varsinaisen elämäntyön olen tehnyt matemaattisten aineiden ja tietotekniikan opettajana. Ja viimeksi olin tuossa Riihimäellä opettajana vuodesta 90 vuoteen 96 ja 7. Jumala salli sillä tavalla uran vaihdon, että minä sairastuin menijärjen tautiin ja minä sitten menetin kuuloni niin, ettei minä voinut enää toimia opettajana. En saanut selvää, mitä oppilaat vastasivat ja mitä he kysyivät, niin eläkkeellehän sitä joutui. Mutta heti seuraavana päivänä, kun koulun oven, Harjurinteen koulun yläasteen oven olin sulkenut, minä menin vapaaehtoistyöntekijäksi Wycliffe Raamatun kääntäjien toimistoon, joka oli silloin Riihimäellä. Jumala johdatti sillä tavalla, että minulle avautui toinen työura. Minulla ja vaimollani Saaralla oli ollut jo kauan sydämellä Raamatun käännöstyö jo vuodesta 1969. Saimme silloin joululahjana kirjan tavoitteena 2000 kieltä ja me innostumme valtavasti siitä, että maailmassa on valtavasti kieliä, joilla ei ole vielä mitään Jumalan sanasta. Ja suuri harrastoiveemme oli, että pääsisimme siihen työhön, mutta ei ovi avautunut, mutta avautui ovi toisella tavalla. Jotta voidaan olla lähetystyössä, Jumalan valtakunnan työssä, niin täytyy olla tukijoukkoja siellä kotimaassa ja niissä joukoissa me olemme saaneet olla. Minulla on kävi hakemassa Tampereella olevasta Wycliffe-toimistosta, me asumme Tampereella nykyään, niin näitä sanalla sanon lehtiä, neitä on tuolla takana kirjamyynnin yhteydessä, niin sieltä voit ottaa ihan ilmaiseksi ja voit tutustua, millaista työtä tämä järjestö tekee. Jotta voisit ymmärtää Raamattua paremmin, sinä tarvitset apuvälineitä. Raamatun ajat ovat niin kaukana, 2000–3500 vuotta sitten tilanne on muuttunut täysin. Tarvitaan jotakin apuvälinettä Raamatun tulkintaan ja oikein hyvä, ehkä paras mahdollinen suomen kielellä on kirjojen kirja 1, avaimia Raamatun tulkintaan, Gordon D. Fee ja Douglas Stewart tehneet.
Tämä on isossa kirjassa niitä ensimmäisiä, mitä pitää opiskella ja tutustua, että pystyy oikealla tavalla, terveellä tavalla tulkitsemaan Raamattua. Sitten, jotta saisi Raamatusta kokonaiskuvan ja koko Raamatusta ja Raamatun eri kirjoista, siihen tarvitaankin jotain apuvälinettä. Ja tässä on viime vuoden loppupuolella ilmestynyt kirja, kirjojen kirja kakkonen, samat tekijät. Ja Tomi Poika, joka on Helsingissä Metrokappelissa pastorina, niin hän on kyllä rohkea. Hän pyysi, että isä, voisitko kääntää tämän kirjan englannista suomeen. Ja minähän tartuin tarjoukseen ja käänsin sen. Ja eihän minä mikään kääntäjä ole, minä olen opettaja ja no, olen jonkinlainen teologikin. Mutta se oli niin mahtavaa työtä ja tässä se on ja sitä on täällä myynnissä. Myöskin iso Raamatun tietosanakirja viimeinen osa, siellä on tiivistelmä Raamatun kaikista kirjoista, oikein hyvä, sitä voi käyttää ja yksi parhaimmista on sana elämään, kommentaariraamattu. Nyt mä menin jo, hyppäsin, en muistanut vaihtaa sivujani. Tässähän nämä kaikki tulikin jo esitellyiksi. Ja aikamedia pyysi minua sitten, että jos voisin vierailla seurakunnissa ja esitellä myöskin näitä kirjoja. Ja minä lupauduin siihen. Ja sillä matkalla täällä olen. Kiitos Jani Rossi, kun olit ensimmäinen, joka kutsuit minut. Nopea mies. Minun sisareni, nuoremman sisaren mies on Arvo Rossi. Ja Arvon serkun poika on sitten Jani. Meniköhän se oikein se? Hyvä minä, meni ihan hyvin. Nämä sukulaissuhteiden selvittäminen. Ja sitten minä sain, kun vaimoltani ilmestyi viime vuonna kirja. Ja tietysti se painotettiin tuolla aikaprintissä. Niin Olavi Kumpulainen antoi minulle luvan, että tällä reissulla saan esitellä myöskin vaimoni kirjaa. Sen nimi on Ruut Noomi ja Ruut Muukalaiset. No ton näköinen se on, ei näköjään lähtenyt mukaan tänne. Paulin ja Annen poika Antti Viljami ja hänen vaimonsa tekivät tekoälyllä kannet tuohon ja on kyllä tyylikkäät. Se perustuu täysin Raamatussa olevaan Ruutin kirjaan, mutta se on romaani, jossa on rakkautta ja draamaa sekä tragediaa, mutta myös Jumalan hyvän käden johdatusta. Noomi ja Ruut saivat kokea muukalaisuutta, joka on tänäkin aikana ajankohtainen ja kipeä asia. 15 euroa. Hinnoista en muistanutkaan sanoa nyt. Kommentaariraamattu 199 tällä kiertueella. Ja sitten nämä kirjojen kirja 1 on 20 ja kirjojen kirja 2 on 25. Ja tämän kiertueen tarjous, että nämä kaksi kirjaa ovat yhteensä 40 euroa. Selvyyden vuoksi kerron, että minä en saa aikamedialta mitään. Enkä myyntituloista saa mitään, enkä mä haluakaan. Enkä mä myöskään seurakunnilta halua mitään palkkaa. Tämä on sydämen asia ollut vuosikymmeniä julistaa evankeliumia ja siksi on hienoa, että saan täällä olla näissä merkeissä mukana. Isäni William Kuosmanen, ei taida kukaan enää muistaa häntä. Hän julisti yli 50 vuotta evankeliumia ja hänellä oli sellainen toive, että niin kauan kuin peukalo liikkuu, hän saisi julistaa evankeliumia. Ja näin tapahtui. Elämänsä viimeisenä päivänä hän saarnasi, rukoili ihmisten puolesta, profetoi, siunasi. Ja kun lähti kotimatkalle ratikalla Helsingissä, niin sitten tuli Jumalan vaunut ja hän pääsi oikealle kotimatkalle Jumalan luokse. No niin, tässä on esitelty.
Kiitoksia. Tilaisuuden jälkeen niitä voi tuolta takaa ostaa ja sitten semmoinen maksukorttipääte minulla on. Yritän sitä osata käyttää. Kiitos Matti näistä. Ja Mattia saamme ihan hetken päästä kuulla vielä lisää. Mutta nyt tässä vaiheessa me voitaisiin lähettää lapset pyhäkouluun. Ja sitten samalla kun lapset liikkuu, niin voitaisiin kerätä vapaaehtoinen rahalahja seurakunnan työn hyväksi. Ja laulamme tässä samalla sitten lauluun tämän kolehdinkeruun aikana. Terve vaan, ja lauletaan hengellisestä laulukirjasta laulu numero 435, niitä kirjoja on siellä penkkien välissä. Varmuus Jeesus on mun.
Kiitos noista ihanista lauluista. Niitä on saanut ihan lapsesta lähteä laulaa. Ja tuli mieleen, kun olimme vuosituhannen vaihteessa vaimoni Saaran kanssa Papoudessa Kiniassa auttamassa Raamatun kääntäjiä. Ja siellä keskuspaikassa niin oli Jumalan palvelus. Ja sielläkin jostain syystä minua pyydettiin joskus saarnaamaan. Siellä laulettiin samaa laulua, mitä äsken tuossa laulettiin. Se tuntui niin ihanalta. Meitä oli eri maista, eri kansallisuuksia, eri kirkkokunnista, ja me olimme yhtä Kristuksessa Jeesuksessa ja ylistimme siellä Jumalaa. Aikamedia antoi tälle kiertueelle nimen kiertueelleni matkaopas kirjojen kirjaan. Ja mulle tuli mieleen apostolien teot 8, se kertomus Filippoksesta ja hoviherrasta. Siinä tapauksessa Pyhä Henki ja Filippos olivat oppaita tälle etiopialaiselle hoviherralle Jesajan kirjan ja Jeesuksen tuntemiseen. Sieltä hyvin kaukaa, kenties nykyisen Etiopian alueelta, oli tullut hyvin mahtava mies, ehkä oli valtiovarainministeri, kuningattaren varainhoitaja, Jerusalemiin rukoilemaan, etsimään elävää Jumalaa. Ja varmasti hän sai kohdata siellä elävän Jumala, vaikka ei päässyt temppeliin, kun ei ollut ympärileikattu juutalainen. Ja hän ilmeisesti osasi hyvin kreikkaa ja osti sitten Jesajan kirjakäärön matkaeväksi ja lukemiseksi. Ja siihen aikaan kirjakäärät olivat hyvin kalliita, saattoi maksaa saman verran kuin talo maksoi. Hänellä oli rahaa. Ja hän lähti sitten kotimatkalle hevosten vetämänä rattailla, vaunuilla ja luki siellä sitten tätä Jesajan kirjaa. Ja eikä kovin paljon kyllä ymmärtänyt, se ei varmastikaan ollut hänen äidinkielensä. Mutta Jumala johdatti hienosti ja ihmeellisesti. Pyhä Henki sanoi Filippokselle, että menehän sinne Jerusalemista sinne eteläänpäin Gazaan. Nythän Gazassa on hirvittäviä asioita tapahtuu. Se oli jo silloin olemassa ja paljon aikaisemmin vanhan testamentin puolella usein puhutaan Gazasta. Ja sinne sitten Filippos lähti. Ilmeisesti hän tykkäsi juoksemisesta niin kuin minäkin tykkään ja hölkkäsi siellä ja aurinko paistoi. Puolen päivän aikaa just lähti pahimpaan helteeseen. Ja Pyhä Henki sanoi Filippukselle, että mene vaunujen viereen ja pysy siinä. Kun Filippos juoksi vaunujen luokse ja kuuli, että mies luki profeetta Jesajan kirjaa, hän kysyi, hyvä Herra, mahdatko ymmärtää mitään siitä, mitä luet? Mitenpä minä ymmärtäisin, ellei kukaan opasta minua, mies vastasi ja pyysi Filipposta nousemaan vaunuihin hänen seurakseen. Tämä on Uusi testamentti 2020. On se hienoa, että suomen kielellä on monia käännöksiä ja tämä kun ilmestyi 4 vuotta sitten, niin vaimoni kanssa me kuunneltiin se alusta loppuun asti muutaman kerran aamuisin ja luen sitä nytkin aamuisin. Ja se on niin mukavaa, kun on saanut uuden käännöksen käsiinsä, kun vähän toisella tavalla valottuu joku asia hieman eri kantilta, sama asia. Niin se on todellakin rikkautta, mutta se on tuskana sydämellä, kun on yli 1200 kieltä, joilla ei ole vielä mitään Jumalan sanasta ja ei ole edes aloitettu sitä työtä. Seurakunnissa meitä opastetaan Raamatun ymmärtämiseen. Hienoa, että on pastoreita ja vanhimpia ja muita, jotka ovat perehtyneet Jumalan sanaan hyvin. Monet opiskelleet isossa kirjassa tai muualla ja pystyvät opettamaan ja opiskellaan Jumalan sanaa. Se todella kannattaa. Ja sitten on hyviä kirjoja, jotka opastavat Raamatun lukemiseen ja ymmärtämiseen. Monenlaisia oppeita meillä on tällä hengellisellä taipaleella ja
Yksi tärkeimmistä oppaista on Herran sana ja Herran säädökset ja Herran käskyt. Psalmi 19:12. Ne opastavat minua palvelijaasi, niiden noudattamisesta saan suuren palkan. Kiitos Jumalalle. Kyllä kannattaa opiskella ja lukea Jumalan sanaa. Kerran siitä saa todella suuren palkan, myöskin tässä ajassa. Jumalan sana varjelee pahasta ja se auttaa ja rohkaisee meitä ja neuvoo. Jumala itse on opas. Psalmi 71:17. Jumala, sinä olit opastajani, jokun oli nuori, ja tähän päivään asti olen saanut kertoa ihmeistäsi. On se muuten Jumalan suurta armoa, jos on saanut syntyä uskovaan kotiin. Minä olen kolmannen polven helluntalainen, ja Kaini antoi Raamatun sinne kehtoon ja ristinvoiton, ja ensimmäisen kerran sain sitten vähän mukaan opettaa, olin 6-vuotias. Oli tupakokous ja minulle annettiin iso perheraamattu ja minä otin sieltä teksti Matteus 4:17. Sen jälkeen Jeesus alkoi saarnata ja opettaa. Tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi. Ja siitä minä yritin sitten jotakin puhua ja ihmisiä huvitti, kun semmoinen pikkunen poika yritti heille jotakin sanoa, mutta siitä se alkoi minun opetustehtäväni ihan nuoresta pitäen. Pyhä Henki on opas. Jeesushan sanoi, että Pyhä Henki opastaa, neuvoo meille, tulevaisetkin julistaa. Johannes 16:13. Kun totuuden henki tulee, hän johtaa, eli opastaa, teidät tuntemaan koko totuuden. Hän ei näet puhu omissa nimissään, vaan puhuu sen, minkä kuulee, ja ilmoittaa teille, mikä on tuleva. Nyt minä muuten odotan kovasti sitä VT2028. Mitä tässä tapahtuu? Se nyt meni ihan hulluksi jo. Vahingossa painoin tuolla enteriä, niin otetaan nyt pakkia. Hetkinen, sehän on Ctrl G ja sitten se numero, olisikohan se ollut sivulla 5. Ei tämä toiminutkaan sillä vanhalla hyvällä konstilla, mutta kelataan tuosta äkkiä. Näettepähän siinä, että mitä sä Matti meinaa puhua. Kun totuuden henki tulee, hän johdattaa teidät tuntemaan koko totuuden. Hän ei näet puhu omissa nimissään, vaan puhuu sen, minkä kuulee ja ilmoittaa teille, mikä on tuleva. Jumala on oppaamme. Jesaja 2:3 ennustaa. Monet kansat lähtevät liikkeelle sanoen, tulkaa, nouskaamme Herran vuorelle. Nouskaamme Jaakobin Jumalan pyhäkköön. Hän opastaa meitä tiellään ja me tahdomme kulkea hänen polkujaan, sillä Sionista tulee Herran sana ja Jerusalemista kaikuu Jumalan puhe. Huomaa, että ei tässä puhuta Siinaista, vaan Sionista tulee Herran sanaa ja sieltä se on tullut, kiitos Jumalalle. Jesaja 48:17. Näin sanoo Herra, Israelin pyhä, joka lunastaa sinut vapaaksi. Minä olen Herra sinun Jumalasi, minä opetan sinulle, mikä on sinulle hyväksi, minä opastan sinua tielläni. Jumala kyllä haluaa meitä opastaa, neuvoa, mutta olemmeko me halukkaita ja valmiita tähän opastamiseen ja ohjaamiseen? Paavali ja hänen kirjoituksensa ovat meille hyviä oppaita. Apostolien teot 20:31. Efeson vanhimmille Paavali tuolla sanoo näin, olkaa siis valveilla ja muistakaa, että minä 3 vuoden ajan olen lakkaamatta yötä päivää kyynelsilmin opastanut itse kutakin teistä. Raamattun tulkinta on hyvin tärkeää, että osaamme sen tehdä oikein ja tässä on muutamia tärkeitä asioita, jotka pitää selvittää, kun alkaa miettiä jotakin Raamatun kohtaa, että
Mitä se merkitsee tässä ajassa ja miten tämä nyt tulkitaan? Ensimmäinen on asiayhteyden eli kontekstin selvittäminen. Kuka kirjoitti, kenelle kirjoitti, milloin kirjoitti, miksi, mistä asiasta. Tämä jo auttaa hyvin paljon. Esimerkiksi ilmestyskirja, sehän on kirje myöskin, paitsi se on ilmestystä. Se on Aasian silloin olemassa olleelle 7 seurakunnalle, Efesos, Myrna, Pergamo ja niin edelleen. Ja kun luemme ilmestyskirjan lukuja 2 ja 3, missä on jokaiselle seurakunnalle peräkkäin näitä, Pyhä Henki puhuu, niin täytyy pitää mielessä, että tämä on kirjoitettu tälle seurakunnalle. Toki siellä on paljon sellaista yksilöuskoville tänä päivänä ja tämän päivän seurakunnille ja herätysliikkeelle sopivaa asiaa. Kirjoituslajin selvittäminen, että mistä kirjoituslajista on kysymys. Onko se historiaa, runoutta, lakeja, kirjeitä, ilmestyksiä, ennustuksia? Ja yksi parhaimmista oppaista, niin kuin mainitsin, on tämä kirjojen kirja 1, avaimia Raamatun tulkintaan. Matti Kankaanniemi ja ison kirjan opiskelijat sen käänsivät ja se ilmestyi 2014. Ja on todella, todella hyvä, lämpimästi suosittelen. Raamatun suuri kertomus, eli narratiivi, hienosti sanottuna. Sitä haluan nyt tässä valottaa jonkun kerran. Raamatussa on 66 kirjaa. Vanhassa testamentissa 39, uudessa 27. Ja ne ovat Jumalan rakkauskirjeitä meille ihmisille. Me olemme olleet naimisissa 57 vuotta. Kiitos Jumalalle. Jumala johdatti minulle Saaran, ihanan Saaran tuolla Helsingissä, kun olin opiskelemassa. Lähetysseurakunnassa olimme molemmat. Ja Saara on Karjalan evakko, kahdesti joutunut lähtemään Karjalasta. Siinä hänellä on sitä taustaa, kun hän kirjoitti tuon kirjan näistä muukalaisista. Noomista ja Ruutista. Oli ihana saada rakkauskirjeitä Saaralta. Kyllä ne avattiin nopeasti ja heti luettiin ja monen kertaan ja tallennettiin sinne hyllyyn ja palattiin siihen. Ja aina odotti, että milloin tulee seuraava kirje ja aina vastausta ja niitä meni vähän niin kuin kirjeet jossakin Keski-Suomessa kohtasivat. Mä olin kesälomalla Haapavedellä Pohjois-Pohjanmaalla ja Saara oli Helsingissä ja kova ikävä oli. Ja taas minä painan tuota. Miten minä varjelen itseäni tuon painelusta? Anteeksi nämä. Ja Jumala on kirjoittanut 66 rakkauskirjettä meille ihmisille, sinulle ja minulle. Ja olisihan se ihan omituista, että jos joku seurustelee ja saa paljon kirjeitä ja pinoaa niitä sitten hyllyyn ja tulee joku ystävä ja ihastelee, että hei, sullahan näyttää olevan 66 rakkauskirjettä. Ootko sä lukenut ne kaikki? No en minä oikein ennättänyt niin paljon näitä hommia ollut, että kyllä mä aika paljon niistä olen lukenut. Kyllä se olisi aika omituista. Mutta tällainen tilanne on Jumalan rakkauskirjeiden kohdalla, liian monen kohdalla. Kun Tomi poika meni Riihimäeltä 94 ison kirjan opiskelemaan, hänellä oli Jumalan kutsu. Siellä kysyttiin, kuka teistä, siellä oli nuoria ihmisiä eri puolilta Suomea, kuka teistä on lukenut koko Raamatun, 66 kirjaa. Yksi ainoa käsi nousi, Tomin käsi. Ja vähän myöhemmin kuin Hannu poika, joka on nyt Raahessa pastorina, niin meni opiskelemaan myöskin, niin
tietääkseni hän oli myöskin ainoa niistä nuorista opiskelijoista ja vanhemmista, jotka oli lukeneet koko Raamatun. Kaikki 66 Jumalan rakkauskirjettä. Suosittelen lämpimästi, että alkaisit lukea. Pitäisiköhän käsi panna taskuun tai mitenhän suojelisi. Jumalan suuri kertomus eli narratiivi. Phineas Duartin mukaan Jumalan suuressa kertomuksessa on 4 osa-aluetta ja aikakautta. Ne on kirjojen kirja kakkosessa sivut 22 ja 31. Ensimmäinen on luominen, toinen syntiinlankeemus, kolmas lunastus, 4 täyttymys. Ja kyllä minä sanon aamen näihin. Hyvin ne, nämä proffat ovat oivaltaneet sen kokonaisjutun Raamatusta. Gordon D. Fee, hän on eturivin helluntalainen teologi, professori Yhdysvalloissa. Hän pääsi 1,5 vuotta sitten Herran luokse. Ja silloin kirjoittelimme paljon Facebookissa, ja moni suomalainen muisteli siellä lämmöllä Gordon D. Feetä. Hän oli hyvin erikoinen persoona. Hän saattoi siellä yliopistolla, kun luennoi Raamatusta, niin joskus hyppäsi kuulema pöydällä ja huusi siellä, että jos kuulette, kun kuulette, että Gordon D. Fee on kuollut, älkää uskoko, sillä minä elän silloin enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Minä laulan taivaassa karitsan virttä. Ja niin tapahtui, hän pääsi Herran luokse. Eräs tunnettu suomalainen seurakunnan johtaja helluntalainen oli opiskelemassa Keski-Euroopassa. Hän kirjoitti, muisteli Gordon D. Feetä, joka sattui vierailemaan Keski-Euroopassa juuri sillä alueella, missä tämä suomalainen nuori mies oli, jolla oli paljon kysymyksiä. Hän arkana otti yhteyttä tähän proffaan ja 3 tuntia tämä amerikkalainen professori antoi aikaansa ja tuki ja rohkaisi ja opetti tätä nuorta veljeä ja se todella auttoi häntä. Monta kertaa Gordon D. Fee luennon lopuksi esitti alttarikutsun opiskelijoille. Te, jotka haluatte tulla uskoon Jeesukseen tai teillä on vaikeuksia elämässä, niin tulkaa tänne eteen ja rukoillaan teidän puolestanne. Olispa mulla ollut yliopistossa tällaisia opettajia, niin no isossa kirjassa oli kyllä hieno opiskella. Yksi tärkeä linja Jumalan suuressa kertomuksessa on veri, joka vuodatettiin ihmisten syntien anteeksi saamiseksi. Ja näin se on. Meillä on paljon näitä ihania verilauluja ja jatketaan niiden laulamista ja rakastetaan Herran Jeesuksen Kristuksen verta. Ja se on kautta aikojen tuossa suuressa kertomuksessa ollut tämä Jeesuksen veri. Vanhassa testamentissa ja liitossa vuodatettiin uhrieläinten verta aina uudelleen ja uudelleen. Hebrealaiskirjassa kyllä todetaan tylysti, että ei ne koskaan voineet poistaa ihan oikeasti syntejä. Sitten Jeesus teki uuden liiton veressänsä. Ja se on mahtavaa, että saamme olla uudessa liitossa, eikä tarvitse olla vanhassa liitossa. Luukas kertoo siitä näin. Aterian jälkeen Jeesus samalla tavoin otti maljan ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne. Siellä vuosituhannen vaihteessa, kun Ukarumpassa olimme ja aina sunnuntaina kokoonnuttiin Jumalan palvelukseen ja kerran kuukaudessa oli ehtoollinen. Siellä oli hyvin erikoinen tapa viettää ehtoollista. Siellä jaettiin jokaiselle leipä ja sanottiin, että älkää ottako sitä etukäteen. Ja sitten se juontaja sanoi, ja viini jaettiin pikareissa. Juontaja sanoi, tämä on
Herran Jeesuksen ruumis meidän edestämme annettu, murrettu, ja sitten me kaikki yhtä aikaa otimme ja nautimme Jeesuksen ruumista. Minusta se tuntuu niin hienolta, se yhdisti meitä. Me kaikki olemme Herran Jeesuksen Kristuksen omia ja hänen ansiostaan uskossa. Ja samalla tavalla nautittiin myöskin ehtoollista samalla tavalla, samaan aikaan. Kyllä sitä täällä Suomessakin olin tuolla vierailulla, niin siellä samalla tavalla sitten nautittiin. Luominen. Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen. Kun katsot naapureita, niin totea jokaisesta. Siinä on yksi Jumalan kuva. Meitä on niin monenlaisia kuvia Jumalasta, mutta me olemme todella Jumalan kuvia. Ja niitä pakolaisia kun tulee, niin he jokainen ovat Jumalan kuvia, kuviksi tehtyjä. Meidän sydämellä on ja minun sydämellä kauan ollut tehdä työtä muukalaisten parissa, joita on tullut Suomeen. Tampereella asuimme 12 vuotta ja minun päätehtäväni oli siellä olla mukana kansainvälisessä työssä. Ja vieläkin lämmöllä muistelen sitä aikaa. Kaukaa Nepalista tuli yksi maitilipoika, hyvin lahjakas kaveri Suomeen opiskelemaan ja tuli Tampereelle. Ja jotenkin vaan tutustuin häneen. Ja soitin hänelle, että mennäänkö kirkkoon. Ja aina hän lähti kirkkoon. Ja hän antoi elämänsä Herralle Jeesukselle Kristukselle. Ja annoimme hänelle sitten nepalinkielisen Uuden testamentin, vaan oliko koko Raamattu. Ja hän innoissaan avasi sen siitä alusta ja ryntäsi minun luokse, että Matti, englanniksi sanoi, sinä olet kirjoittanut tämä. Minä hämmästelin. Niin, Matteuksen evankeliumi. Matteus. Hän ei tiennyt höykäsen pöläystä, oli hindutaustainen, niin minä sitten selitin, että kuule, ei, minä ole tätä kirjoittanut. Sama nimi vaan on, ja tämä on kirjoitettu jo kohta 2000 vuotta sitten. Ja edelleenkin olemme yhteydessä tähän rakkaaseen veljeen, ja hän valmistui Tampereen yliopistosta diplomi-insinööriksi ja väitteli tohtoriksi Englannissa, ja on säilyttänyt uskon ja siellä kotiseudullani ja on johtanut sitten uskoon ja on Singaporessa töissä tällä hetkellä. Ja tulee perheensä kanssa ensi kesänä Suomeen ja mä oikein odotan sitä, että kun saan nähdä Shyam Mahatoa, hyvää ystävääni, Jumalan kuvaksi luotua. 1 Mooses 1.27. Ja Jumala loi ihmisen kuvakseen, Jumalan kuvaksi hän hänet loi. Mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Ja tämä myöskin velvoittaa meitä. Meidän pitää muistaa, että meidät on luotu Jumalan kuvaksi ja käyttäytyä sen mukaisesti. Tekisi muuten hyvää meille jokaiselle joskus mennä ison peilin ääreen ja katsella ja hymyillä itselle, että moi, terve Jumalan kuva. Jumala on luonut sinut omaksi kuvakseen, että ootpa hyvän näköinen. Jumala on hyvä luomaani. Jumalan silmissä me olemme kaikki todellakin hyvännäköisiä. Ja sitten toinen vaihe oli varsin pian tuli. Syntiin lankeemuksen seurauksena kaikissa ihmisissä oleva Jumalan kuva särkyi, himmeni ja tahraantui. Se tomussa pyöritettiin sillä tavalla nämä kirjoittajat, Stuart ja Fee, kirjoittivat. Ja yhteys Jumalaan katkesi. Se oli hirvittävä tapahtuma ja me olemme samanlaisia ihmisiä. Ja Jumalan läsnäolo ja kirkkaus loppuivat. Roomalaiskirje 3.23 sanoo, kaikki ovat tehneet syntiä ja ovat vailla Jumalan kirkkautta. Kaikki on kaikki. Kukaan ei voi kerskata, että on synnitön. Me kaikki olemme syntiä tehneet, eikä meillä ole sitä Jumalan kirkkautta, mikä Aadamilla ja Eevalla oli. Se Jumalan kuva särkyi. Mutta sitten Paavali jatkaa, mutta saavat
Jumalan armosta lahjaksi vanhurskauden, koska Kristus Jeesus on lunastanut meidät vapaiksi. Ja seuraava vaihe onkin tämä lunastus. Ja sekin lähtee sieltä oikeastaan paratiisista, kun Eeva ja Aadam olivat rikkoneet Jumalan käskyä. Oli vain yksi käsky, että tuosta puusta ette saa ottaa mitään. Ja paholainen tuli ja houkutteli heidät, ja siitä Eeva otti ja antoi Aatamille, ja se oli mokomanin tossun alla, että totteli ja söi. Ja silmät aukenivat molemmilla, että hei, mehän ollaan alasti, kauheeta. Ja kun ilta tuli ja ilmeisesti Jumala vieraili heidän luonaan säännöllisesti iltaisin. Aikaisemmin sitä oli odottamalla odotettu sitä vierailua, ja nyt he pakenivat Jumalaa. He kauhistuivat ja Jumala sitten kuulusteli, ja siellä syytettiin aina seuraava, niin kuin nykyäänkin oikeudenkäynneissä ihmiset tekee. Kukaan ei oikein reilusti tunnusta yhtään mitään, niin on se kyllä kummaksi mennyt tämä touhu. Abel toi uhrilahjan laumansa esikoisista, niiden rasvoista, ja Herra katsoi Abelin ja hänen uhrilajansa puoleen. Niin Jumala teki sitten Aatamille ja Eevalle nahasta vaatteet. Eli siellä piti joku eläin teurastaa, tappaa sen verivuosi, ja siitä tehtiin sitten nahasta vaatteet, ja ne oli varmaan oikein tyylikkäät ja hyvät, kun Jumala oli ne tehnyt. Mutta Jumala on tehnyt meille lahja vanhuskauden vaatteen, ne vasta ovatkin tyylikkäitä Jumalan silmissä, ja säilytetään ne puhtaina, aina pyydetään anteeksi Jumalalta Jeesukselta ja pyydetään verenpuhdistusta. Hebrealaiskirjeessä 11.4. Uskon vuoksi Abel toi Jumalalle arvokkaamman uhrin kuin Kain toi. Uskon vuoksi Jumala todisti hänet oikeamieliseksi eli vanhurskaaksi ja hyväksyi hänen lahjansa. Uskon vuoksi hän puhuu vielä kuoltuaankin. Tuolla UT2020, niin siellä ei taida olla kertaakaan sana vanhuskautus, vaan aina selitetään se, että mikä se siinä asiayhteydessä tarkoittaa, ja se avartaa kyllä paljon. Ja ihan hiljattain vastailin tuohon kysymyksiin, kun lähetetään näitä, kun käännetään ekumeenisesti, yhteiskristillisesti sitä 2028 vanhaa testamenttia, niin oli mielenkiintoista saada maistiaisia, että minkälainen sieltä on tulossa. Uhrieläinten veri vuosi sovitukseksi, lunastukseksi ihmisten synneistä. Abraham, Noa, Iisak, Jaakob uhrasivat usein polttouhreja. Uudelleen ja uudelleen me luemme vanhan testamentin puolelta, että siellä ihmiset kokeivat, että jotakin tarvii tehdä, korjata suhdetta Jumalan kanssa, niin silloin uhrattiin eläimiä ja teurastettiin niiden verivuosi syntien sovitukseksi ja polttouhreja poltettiin. Ilmestysmajassa ja temppelissä uhrieläinten verivuosi ihmisten syntien sovittamiseksi. Ja kolmas asia tässä Jumalan suuressa kertomuksessa on lunastus. Ja se on sitten ihana asia. Kiitos Jumalalle. Tuli mieleen Aarne Ylppö. Tietääkö joku Aarne Ylpöstä jotakin? Jotku tietää. Kun me 60-luvulla olimme Helsingissä ja lähetysseurakunnassa Saaran kanssa olimme, niin sunnuntai oli se viikon työläinpäivä. Minä aamulla menin pitämään pyhäkoulua, sitten päiväkokous kello 11, sinnehän piti ilman muuta päästä. Sen jälkeen usein lähdettiin sitten sairaaloihin laulamaan ja vankisiirtoloihin julistamaan evankeliumia. Joskus siellä oli sitten Aarne Ylppö, ja hän julisti niin, että kasvat loistivat niin lunastuksesta, sovituksesta, Jeesuksesta.
Ja vangit kuuntelivat ja niitä tuli uskoon ja elämä muuttui ja monet muut saivat sitten tulla uskoon tämän Jumalan palvelijan kautta. Johannes 1.29. Seuraavana päivänä Johannes näki, että Jeesus oli tulossa luokseen. Johannes sanoi, katsokaa Jumalan karitse, joka ottaa pois maailman synnin. Se oli profeetallinen. Ja vähän myöhemmin samalla tavalla Johannes Kastaja teki ja osoitti Jeesusta sormella, että katsokaa Jumalan karitse. Silloin Andreas ja Johannes kiinnostuivat, Johannes Kastajan oppilaat, ja he lähtivät seuraamaan Jeesusta ja he tulivat vakuuttuneeksi, että tässä on se Jumalan karitse, joka otti sitten myöhemmin pois maailman synnin. 1 Johannes 1.17, yksi ihanimmista Raamatun jakeista. Mutta jos me vaellamme valossa, niin kuin hän on itse valossa, meillä on yhteys toisiimme ja Jeesuksen, hänen poikansa, veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Kiitos Jumalalle. Jos sinä, rakas ystävä, tässä temppelissä tai siellä netin ääressä tunnet, että ei ole kaikki oikein kunnossa Jumalan kanssa, Jeesuksen kanssa, niin rukoile anteeksi antoa, että Jeesus, anna anteeksi minun syntini, ja silloin tapahtuu aina ihme, Jeesuksen veri puhdistaa sinut lunta valkeammaksi kaikesta synnistä. Nyt tuolla ulkona on mukavasti lunta, niin se puhuu väkevästi. Vuosia sitten olin edustamassa Suomen Wycliffe-Raamatun kääntäjiä tuolla Englannissa. Siellä oli Wycliffien kurssikeskus. Ja yhtenä aamuna siellä oli meitä monesta maasta. Ja yhtenä aamuna heräsimme, niin oli pikkusen lunta satanut. Ja silloin joku, oliko se afrikkalainen tai kuitenkin semmoisesta maasta, että ei ole ehkä ikinä nähnyt lunta. Niin hän meni ja otti sitä kouransa ja ihmetteli sitä ja sitten englanniksi sanoi, että lunta valkeammaksi tämä puhdistaa. Kiitos Jumalalle. Hän oikein kouriin tuntuvasti tajusi sen, mistä on kysymys. Eräällä kielellä jossakin kuumassa maassa oltiin kääntämässä sitten toista Mooseksen kirjaa ja siellä oli sitten vitsauksia käännettiin, kuinka rakeita tuli. Ja yhtäkkiä alkoi sitten jylistä. Kukaan ei siellä tehnyt höykäsen pölästä, ei ole ikinä nähnyt lunta eikä rakeita. Alkoi jylistä kovasti peltikattoon ja rynnättiin ulos, niin Jumala lähetti näytteen. Sieltä tuli raesada jostakin ja ne saivat sitten nähdä, että minkälaisia ne rakeet ovat ja mitä se voi tehdä. Pietari se sitten vasta kirjoittaa ihanasti ensimmäisessä kirjeessä, luvussa 1, jakeissa 18 ja 19. Ja taas tuo UT 2020. Sitä voi ilmaiseksi lukea tuolta raamattu.fi, ja jos sinne rekisteröityy käyttäjäksi ilmaiseksi, niin voi kuunnella näyttelijä Krista Kososen ihanaa lukemista tätä UT 2020, ja Pietari kirjoittaa näin. Tiedättehän, ettei teitä lunastettu esivanhemmilta perimästänne tarkoituksettomasta elämästä millään katoavalla asialla, kuten hopealla tai kullalla. Teidät lunastettiin Kristuksen arvokkaalla verellä, vihreettömän ja tahrattoman karitsan verellä. Näin se on. Jumalalle ei saanut uhrata virheellisiä eläimiä. Tarkastettiin huolella, että on täysin moitteeton ja virheetön. Ja meidän Herramme Jeesus Kristus, hän oli, hän on aina ollut, aina tulee olemaan täysin virheetön. Ja hän lunasti verellänsä meidät kaikesta synnistä, kiitos Jumalalle. Tämä on mahtava asia. Tästä me saamme tässä ja nyt iloita ja riemuita. Jeesuksen veri puhdistaa ja se lunastaa, se on lunastanut ja sovittanut meidät. Ja
Siksi me saamme olla uskossa ja se on meidän ainoa toivomme, että kerran perille pääsemme ja voittajana. Mutta se riittää, kiitos Jumalalle. Silloin kun oltiin Egyptin orjuudessa lähdössä, niin piti teurastaa sitten virheytön karitsa. Ja sillä piti sivellä sitten oven pihtipielet ja se oli sitten verissuojeluksena, kun enkeli kulki siellä ja tappoi sitten esikoiset. Mutta kun enkeli näki, että tuossa on koti, siinä on verellä sivelty ovi, niin sinne ei saa mennä eikä tarvitse mennä. Samalla tavalla me olemme viholliselta suojassa, jos meidän sydämemme on aina Jeesuksen verellä vihmettu ja puhdistettu. Siellä on näköjään kahteen kertaan sama asia. Hebrealaiskirja 9.22. Lain mukaan melkein kaikki puhdistetaan verellä. Ilman veren vuodatusta ei ole anteeksi antamusta. Tämä on tärkeä meidän muistaa, jotka julistamme toisille ja opetamme. Ja kun me evankeliumme todistamme, niin ei hävetä Jeesuksen verta, vaan puhutaan siitä rohkeasti, sillä se on ainoa tapa, jolla me saamme syntimme anteeksi ja pelastumme. Ei ole mitään muuta. Mitkään hyvät teot eivät auta ketään eivätkä pelasta. Ilmestyskirja 1:5-6. Olen hämmästellyt sitä, että kun me hyvin paljon puhumme ihmisille ja todistamme, että Jeesus rakastaa sinua, rakastaa minua, rakastaa kaikkia ihmisiä. Ei löydy kovin monta Raamatun lausetta, missä näin on sanottu. Tämä on ehkä ainoa, missä sanotaan ihan selkeästi. Tosi Johanneksen evankeliumi siellä ylimmäispapillisessa puheessa, siellä Jeesus kyllä puhuu. Ja luvussa 13 sanotaan, että Jeesus osoitti rakkautta seuraajilleen loppuun asti. Mutta täällä sanotaan ihanasti, Jeesukselle, joka rakastaa meitä ja on verellään vapauttanut meidät synneistämme, hänelle, joka on tehnyt meidät kuningassuvuksi ja Jumalan isänsä papeiksi, hänelle kunnia ja valta aina ja ikuisesti. Aamen. Näin on. On se hienoa, että on joku, joka meitä rakastaa ihan aidosti ja todella välittää meistä ja rakastaa. Ja hän on Herra Jeesus Kristus. Ihminen kaipaa sitä rakkautta. Ja on paljon ihmisiä, pakolaisia, jotka ovat yksin. Kyllä ne ottaa yhteyttä, ne rakkaat pakolaiset, kun joku isä tai äiti on kuolemansairaana, että Matti rukoile. Mä en voi auttaa, minä olen täällä kaukana. Ei sen minä voi sinne mennä, minut tapetaan siellä, kun minä seuraan Jeesusta, niin se on niin sydäntä riipaisevaa. Mutta sitä rukoillaan ja yritetään seistä näiden muukalaisten rinnalla. Minun tehtäväni nyt Tampereella on opettaa näitä toisten kanssa afgaaneja, iranilaisia, farsinkielisiä. Ja se on aina suuri ilo opettaa heitä, että he kasvavat uskossa Jeesukseen ja Jumalan sanan tuntemisessa ja kestävät ne paineet, mitä heillä on. Heitä vainotaan täällä Suomessakin toiset, jotka eivät ole lähteneet Jeesusta seuraamaan ja ei ole helppoa heidän tiensä. Hebrealaiskirja, mitenhän minä olen nämä yhdistellyt oikein? 3. luku, edelleenkin tämä lunastus. Minä oikein laskin, että käytin tietokonetta apuna, että kuinka monesti ilmestyskirjassa Jeesuksesta käytetään nimitystä karitsa. Hämmästyin, että 34 kertaa peräti. Eli tämä on äärettömän tärkeä asia. Kun siellä Johannes itkeskeli, kun ei löytynyt sellaista, ei taivaasta, ei maan päältä, ei mistään, kuka olisi ollut arvollinen avaamaan sinettejä ja avaamaan sitä kirjakääröä, niin enkeli lohdutti häntä, että älä sure.
Daavidin juuri vesa, Iisain versosta. Sieltä tulee leijona, joka on arvollinen avaamaan kirjakäärön, rikkomaan sinetit ja avaamaan kirjakäärön. Ja katsopas vaan sinne. Ja kun Johannes katsoi, odotti näkemänsä leijonan, hän näki teurastetun karitsan. Mutta näin se on. Jeesus, hän on leijona, mutta hän on ennen kaikkea teurastettu karitsa, meidän jokaisen edestä verensä vuodattanut. Ja siksi tuossa Raamatun viimeisessä kirjassa on noin valtava määrä, 34 kertaa tuo karitsa, sitä käytetään Jeesuksesta. Ilmestyskirja 5.13. Ja kaikkien luotujen ja kaikkien luotujen, jotka ovat taivaassa ja maan päällä ja maan alla ja meren päällä, ja kaikkien niissä olevain minä kuulin sanovan, hänelle, joka valtaistuimella istuu, ja karitsalle ylistys ja kunnia ja kirkkaus ja valta aina ja iankaikkisesti. Mahtavaa. Kiitos Jumalalle. Ja viimeisessä kirjassa, ilmestyskirjassa ja koko Raamatun viimeisessä kirjassa, siellä on kirjoitettu taivaasta, eikä mitään kirousta ole enää oleva. Ja Jumalan ja karitsan valtaistuin on siellä oleva, ja hänen palvelijansa palvelevat häntä. Eikä siellä ole yötäkään, eikä mitään. Kun ikää tulee, niin monenlaista remppaa sitä tulee, ja kyllä sitä niin jo kaipaa, että kun pääsis täältä pois. Minä lohdutan rakasta vaimoani usein ja muita vanhoja. Kohta alkaa olla rajan tuolla puolella tuttuja enemmän kuin tällä puolella. Aina tulee uutisia, että se ja se ystävä on päässyt pois. Ja sitä iloitaan, että on päässyt. Niin yritetään vaan loppuun asti pitää kiinni uskosta Jeesukseen ja siitä, että Jeesuksen veri on se meidän ainoa turvamme. Kiitos Jumalalle. Ja viimeinen ja neljäs kohta on täyttymys. Johannes 19.33. Jeesus joi viinin ja sanoi, se on täytetty. Hän kallisti päänsä ja antoi henkensä. Siinä on yksi ainoa sana, joka on käännetty, se on täytetty. Se on tetelestai. Ja se tarkoittaa taistelussa voittaneen voittohuuto. Tai minä voitin. Me voitimme sodan. Se on täytetty. Tehtävä suoritettu. Mission completed. Tehtävä suoritettu englanniksi. It is finished. Ja siinä oli se huipentuma, se täyttymys, kun Jeesus suoritti ristin kuolemalla uhri kuoleman meidän kaikkien puolesta ja edestä ja uhrasi itsensä ja joi viinin ja sanoi, se on täytetty. Ja näin on. Siitä alkoi uusi liitto, parempi liitto. Ja hebrealaiskirjassa 10, 12, 14. Kristus taas antoi syntien sovitukseksi yhden ainoan uhrin. Sen vaikutus on pysyvä. Sitten hän istuutui Jumalan oikealle puolelle odottamaan, että hänen vihollisensa alistetaan korokkeeksi hänen jalkojensa alle. Yhdellä uhrilahjalla hän teki pysyvästi täydellisiä niistä, jotka puhdistetaan. Eikö ole mahtavia sanoja? Me olemme pysyvästi täydellisiä, kun me suostumme Jeesuksen verellä puhdistamiseen uudelleen ja uudelleen. Jumalan suurella kertomuksella on mahtava loppu. Meitä Jeesukseen uskovia odottaa ihana tulevaisuus Jeesuksen kanssa. Siksi kannattaa taistella, kannattaa mennä eteenpäin, pitää kiinni Jeesuksesta ihan kuin se ruut roikkui kiinni siinä Noomissa, kun Noomi kehotteli minioitään, että palatkaa takaisin, ja se toinen palasikin. Mutta se ruut, hän ei hellittänyt siitä Anopistaan, Noomista, vaan hän lähti sinne Israelin maalle ja
ja Noomista tuli, Ruutista tuli meidän Herramme Jeesuksen yksi esi-esi-isä, ja hän oli Daavidin esi-esi-esi-äiti. Kiitos Jumalalle. Meitä odottaa ihana tulevaisuus ja iankaikkinen elämä ja ylösnousemus kuolleista. Kello näyttää tuon verran, että on viisasta lopettaa. Entisenä opettajana sitä niin helposti puhuu 45 minuuttia. Mulla on ihana vaimo, hän auttaa myöskin, kun mennään jossakin saarnaan. Usein me saarnataan, että toisen puolen ja toinen alkupuolen, toinen loppupuolen. Ja vaimoni puhe on aina paljon parempi. Niin vaimoni näyttää kellosta, että Matti, alahan nyt lopetella pikkuhiljaa. Ja se on viisautta. Ja sitä näin opettajana kyllä seuraa koko ajan ilmeitä, että miten niin kuin menee viesti perille. Ja osaan kyllä lukea, että nyt alkaa olla jo sano aamen. Mutta me rukoilemme tässä yhdessä. Mutta tässä vanhakin innostui Jeesuksen verestä ja ihanasta tulevaisuudesta, mikä meillä on, ja Jumalan suuresta suunnitelmasta. Ja mikä parasta, tässä Jumalan suuressa suunnitelmassa sinä ja minä olemme mukana. Hän on suunnitellut ennen meidän syntymäämme. Ja me olemme pieniä osasia ja palasia ja yritetään olla uskollisia. Kiinnitin huomiota tuolla olevaan tekstiin. Oman paikan, lahjojen ja palvelutehtävien löytäminen. Minulla on ja meillä on ollut erilaisia palvelutehtäviä ja rukoillaan ja ollaan herkkiä siitä. Joskus tulee se vaihe, että ihan uusi tehtävä meille annetaan ja ei kun rohkeasti siihen vaan. Ja nyt käymme rukoilemaan, ja onko täällä joku sellainen, joka haluaisi uudistaa matkaliittonsa Herran Jeesuksen Kristuksen kanssa, Jumalan karitsan kanssa? Voit nostaa kätesi ylös, niin me rukoilemme sinun puolestasi. Kaikilla näyttää olevan asiat kunnossa. Kiitos Jumalalle, hienoa. Herra Jeesus Kristus. Sinä olet meidän vapahtajamme, meidän pelastajamme, meidän mestarimme. Sinä olet kaikki kaikessa. Kiitos, että olemme saaneet olla täällä yhdessä ja olemme saaneet sinun sanasi tutkia yhdessä eräältä kantilta ja kuinka ihanaa ja valtavaa se on. Herra, auta, että me voisimme olla rakastuneita sinun raamattuusi, sinun pyhän sanasi, kirjojen kirjaan, koko sydämestämme, niin että me haluaisimme lukea sitä ja opiskella sitä ja ennen kaikkea elää sen mukaisesti. Kiitos, että olet ollut täällä meidän kanssamme ja siunannut meitä ja et sinä hylkää meitä koskaan. Sinä olet aina meidän kanssamme, kun me haluamme pitää siitä sinusta kiinni. Kiitos, että siunaat tätä seurakuntaa ja kiitos, että tämä on sinun seurakuntasi ja se saa olla täällä valona ja suolana ja aina maailman ääriin saakka loistaa Jumalan valoa. Kiitos ihanasta herätyksestä, mikä on rakkaiden romanien keskuudessa. Anna sen lisääntyä ja enentyä, että enemmän ja enemmän tummaa väkeä sinun kuvaksesi luotuja ihmisiä tänne tulee, ja kiitos, että täällä on myöskin tulkkausta ukrainalaisille. Kiitos siitä, että kerran taivaassa meitä on kaikista kansoista ja heimoista ja kielistä, ja me siellä saamme yhdessä ylistää sinua, tapettu Jumalan karitsa. Aamen. Kiitoksia Matille tästä ja kiitos Jumalalle tästä mahtavasta sanasta. Ja toivon, että tämä sana saa tosiaan meitä haastaa ja upota meidän sydämeen tässä tänään ja tulevan viikon aikana. Ja tosiaan haastaa meitä tutkimaan Jumalan sanaa ja tosiaan meidän sitä toivoa, mikä meille on annettu.
Tässä vaiheessa, ennen kuin mennään tilaisuuden päättäviin yhteislauluihin, mä pyytäisin Jamia tänne, ettei Jamilla on meille sana. Joo, ensiksi pyytäisin kaikkia niin kuin hetkeksi hiljenemään, että ollaan kaikki ihan hiljaa pieni hetki. Sinä, joka kärsit tinnityksestä, mä sain viime yönä rukouksessa semmoisen, niin kuin, että Jumala haluaisi parantaa jonkun tänään, joka kärsi tinnityksestä. Niin jos on joku semmoinen, joka kärsi tinnityksestä tai useampiakin, niin pyydän, että tulisi tuohon alttarille, niin rukoillaan nyt saman tien tämä asia. Ja samalla kun tässä rukouspalvelu alkaa, niin myös kaikki te muut, jos koet, että haluat, että sun puolesta rukoillaan, niin voit myös tulla tänne eteen ja sua täällä palvellaan. Ja pyytäisin, josko Hanna voisi tulla vielä pianon äärelle ja päätetään tilaisuus tässä samalla tuo yhteislauluun. Ja tähän laulun jälkeen sitten virallinen osuus tästä tilaisuudesta päättyy. Olkaahan kaikki siunattuja. See you.